Yeah. Yep. Tuosta. Sitten lähetä. Siellähän se. Tuosta. Missä me elämässä? Jaksetaan siellä ainakin Facebookiin linkki. Ei kun me laitan sille... Eiku, no miten se ei lähde? Pää. Lähetä. Ja linkki. Tuosta. Noin. Noin, se on lähetetty. Hyvä, saadaan. Saadaan nyt kaksi katsojaa. Niin koitetaan sitten vaikka pelatakin. Ei näytetä nyt ihan tavallaan hommalta. Oho, sieltähän tuli. Tämä on nyt tämän pähkinäpussinkin kautta. Mitä hemmet? Miten sä paljon niin oikeesti mätät tätä tavaraa? Mä ollaan nälkä. Sulla on mennä satainen pää tai ruokaa. Lihavat on lepposia. Tämähän tota siellä, missä mie sanoin siellä namukaan liikkeessä sillä netissä sitä sitä tyllua, niin... Joo. Minne mennä? Pääskö ottaa vähinnä? Pikku vähinnä. Keissi pois kyllä mennä. Crazy crow man. What's up, Nathan? My nigga. Sano meidän Allodia. Josta sentäs. Josta sentään. Mitkä rinnat? Täydet pinnat. Niin tota tuli täällä ihan mieleen, että meneekö muuten se koko 18 asetta autopartioilla perille tai tohon. Joo, kai se on päällä. Pitääkö se erikseen laittaa vielä? Ei tuu mieleen. Niin raju, eipä tuonne saattaa sinne. Laittaa sitten sinne. Eipä silläkään kokkankaan tommossakaan. Niin. No on meillä, jumankin, meillä on piikki menossa. Kaks tulee aina. Kaks, kolme, neljä. Ihan hitoosti tulee. Me tulee. Mihin te menet? Tähän keskikauppaan, kun nää kaikki välttää sitä. Saanpahan trapiin vittu, jee. Ei vittu, tää tuli tähän nää. Voi paska! Mä otan nyt joo, tänne tuli muitakki. Oi jumalaa! Joo, ei tällä vittu tulla ihan helvetisti. Tää meni ihan just vittu. Ihan perille. Älä nyt siihen juoksi. Tää aseet. Motherfucker! Onko se sun strä? Onko? Oli. Ahaa, mä ajattelin, että toi kerkis pitäis. Vituut, mä en kuule mihinkään. Nää on ihan paskoja, nää omaa. Omat, joo, se kyllä, kuulin. Kyllä. Kaikki ollaan paskoja. Kuolittekö teidän? En mie. Kuolin. Mä olis pitänyt mennä taas samaa paikkaa, mutta se ei oikein luonnistunut. Miks tää lataa? Tää ei suostu lataamaan. Häh? Tää ei lataa tätä asetta. Siisti. Miks vittu sä et lataa tätä? Hei. Onks tää nyt paljon? Ai! Ihan paskoja nää omat vittu. Niin on. Miks mä oon täällä?
Onneksi nää on sillä puhuttu. Pystyy huudella sillä yhdellä tapolla. Voipihan sillä. Toinen knokki siitä. Oho. No, yks tappo on, kato kun makeenkin on mennyt. Toi, kolmas knokki. Ja oikea tapo tulee siellä. Nyt mä haluun kyllä nähdä, miten sä selviät tän tilanteen. Niin. Vittu, kun ei blood up. Oli ihan paskoja. En ymmärrä, kuka on oikeesti nonnolla. Eihän tollaista voi kuin hävetä. Nyt meillä on seuraaja siellä. Ai. Ite en katso. Niin se... Siellä on kolme katsojaa. Minä, sinä ja joku. Tää nähti Apsila. Aavan niin, tää kaveri. No names, kato. Ei näitä julkkikseen nimiä voi sanoa. Niin tarkoitat sä Pekkaa vai? Pekka justiinsa. Pekko aikamispoka. Sitten. Sitten mennään, kun sä tarvit vähän sitä lisenttiä. Aha. Mitä tarvitset? Taas tää. Hotske, hei, mitä sä teet? Hotch, no. You are fucking gay. Mussi on homo, on aika paha. Mikä se silloin itse on? Sulla on hyvä englanti, Tomi. Mussi on homo. Fucking gay, mussi on homo. Niin. Vitun homo. Sehän reittää. Se on vittu. Sehän reittää tällainen diss. Niin. Fuck on vittu. Rally English. We are going international streamers. Onko tänne tulossa muita? Ei oo. Let's talk English. Ei dudes. Voi olla. Ei oo tullut. Do not speak Finnish. Ei tule. 2-3. Speak English, man. Tulkaa nyt tässä saatana saman puolelle katua. Joo. Hei, mä saan launchpadin. Ei mitään hätää, kaikki on nyt hyvin. Pitäkää aseita kiitti. Mulla on pistoli, ei mitään hätää. Mulla on 2 pistolia. Makella voi olla vaikka RPG, nyt tää on vittu menetetty peli. No mitäs äsken tapahtui? Jätäis puoli satana. Siinä lähti tää RPG tuntua. Akua. Vittu meikä yksin knokkaa 3 äijää vittu jollain satana. Ei se knokki auta mitään, kun sä kuolit. No. Jos olisi ollut yksi kaveri elossa, niin olisi voinut katoa tehdä vähän enemmänkin, mutta kun ei. No niin, heti ruvetaan, että... Me pelaan täällä jalkapalloa vähän sitä. Katsokaa. Mulla ase pistolin kanssa. Häh. Eikö täällä enempää asioita? Ei, tuolla on Northeast, siellä on kaveri puskee keskellä. Oliko sillä makea enempää aseita? Ei. Täälläkö? Ei tietenkään. On täällä arkku. Niin, on jossain täällä. Tiellä meipä löysin. Oh my god! Crossbowi! Knokkasi. Vittu sille turppi, vittu. Tää on pakko käydä tappaamassa, että en saa talteen. Ei mitään merkitystä millään muulla. Vittu hoi. Okei. Aha, täällä on kaveri. Vittu se. Ehkä. Aha. No vittu tämpi. Joo, tulla. Lähettele. Tehän tälle mielenkiinnosta, mitä jätkät tekee, kun mä oon infonut 3 minuuttia sitten, että siellä on ukkoja keskellä. Nyt no, etittiin aseita. Ei vittu. Ei tässä kiinni. Mulla on pursti, ei mitään hätää. Hotke on tossa, missä on Jare. Ei kato, se lenti tuolla jotenkin. Mitä se lenti? Kuka tällä lenti? Se ei tähän käydä kuolemassa. Siellä oli hyvät luutit. Ei mihinkään. Mulla olisi ollut sulle kaikille lisäksi Assault Rifle, mutta missään vaiheessa halunnut tulla hakea. Niin.
mä saan kuitenkin crossbow-tapa. Mitä sä saat? No... 30 markkaa. No joo, 3 vasta! Vittu, yritäpä tapailla. No niin, hotke on viimeinen, se voi olla, otetaan. Hotke. No niin, mennään taas. Mitä menee näin huonosti? Jos reagoidaan siihen informaatioon, että meillä on mahdollisuus mähistää. Edelleen tämä johtuu tuosta pukuhommasta, me on vähän sitä mieltä. Sulla no kengät on niin kierrossa, että tota... Arvo mikä muu makello on kierrossa. No. Siinä on siellä karsastaa vähän. Ai. Mitä sä luulit? Pakko mun on pullon pohjalla se käyttää, että mennään edes pelata. Se ilman, kun sä tosun mehinkään. Sitä me on vähän ihmetellyt, kun sulla pitää kertoa, missä se tyyppi on, se on ees. No niin mennään ilman laseja, kun unohtuu laitteen joskus. No niin. Yeah. Kriisu vai Blizzard? What's up, Brian? Mennään Kriis. Brianilla on mikki päällä. Oh yeah. No ei mä kuulla mitään. Äsken sieltä kuulu, että fiipitsi. Ei, tää ei kata mikään mukula. Taitaa olla. Toivottavasti se on 12-vuotias tyttö. Ei ku... Taisi olla striimin päällä, perkele. Ai ei taas tänne tullut. Troni. Eikö se hävisi? Kyllä troni tava, mitä se... Äskähän me ei nyt aloitte josta samasta paikasta, eikä kaikki... No mä oon täällä näin, vittu leijuu tän yhden saatana. Vasempaan tänne. Ei vittu, tossa... Ette tuu samaa, vittu. Paljon tänne tulee? No tänne tuli muitakin. Ihan vittu samaa, hakkaa se saatana. Vittu homo, hakaa. Tää lähti karku. Mä sain hei savukranaatteja, me ollaan turvassa. Tosi. Ei hätää, mulla on pursti. Mulla on assaltri. Suksihomo. Herra jumala nyt kun ei toimi nää nappula. Kuka ampuu ja minne? En tiiä. Mulla meni sieltä. Tuolla kaupalla ampuu Brian joku. No se nyt ei ole. No okei, okay, no ehkä me tuolla tiimipelaajia. Eikä täälläkään ollu mitään. Oltaisko me tiimipelaajia ensimmäistä kertaa? Brian, eikö Brian tappas? Oikein, kato perhana. Nyt suojellaan tätä kaveria kyllä niinku kaikin voimin. Keräälle luutti tuolla vaan. Nyt, no... Niin. Se oli naari. Hei! Joku heittelee granaatti. Oikeeta puolella. Terävä huomio. Oikeelta. No, vittu sun vai mun? Niin. Päästä kun sisälle tullu. Joo. Ei ku oikeelta. Joku rakentaa tonne ylös. Jos katsotaan kaupasta on ulospäin, niin... Ei. Tuolla. Tuo on rikkonut katoja. Ei ku ei, tää on ne hiasta haulikko. Mitä vittua? Ei ku. Tää on ne hiasta haulikko. Yrittää kerätä tappoja. Toinenkin tyyppi tuli jo. Hei, se on sun yläpuolella suoraan. No, niin on. Siinä on toinen rappu. Ei oo todellista. Ei hele. Ai. Tää ei oo enää okkaset todellista. Mulla on... Onks tää on viimeinen tämmönen oikein mässy karkki, niin me voidaan keskittää tässä striimissä seuraavat 5 minuuttia tähän näin. Kelle sä puhut? Kellekköhän? Meidän katsojat. Mä täällä mässyys. Hei, missä se apinakuningas puku nyt on? Jake. Mitä?
this is entertainment, the best. On. Yeah. Muut suomistiivit on ihan kurja, mutta vittu, katsotaan tätä. Tärkeä asia tässä on, että pitää syydä. Mitäpä muuta se tekee? Ei nyt istit syömätä, koska... Se on totta. Otetaanko nyt vähän tommonen hitaampi homostelu? Joo. Herkästi toisiamme hinkään. Käy. Nyt se kun lakittaa. Mitä ottaa ton kukkulan talonusta? Oota vaan. Vähän yli. No, aika paljonkin. Saattaa se omaakin tulla sinne kukkulalle. No se on hyvä, siellä riittää luukkia kyllä molemmille. No ne. Ja tuohon kyllä tuon lattia. Miksei tää kerää, herra jumala? Ypäri kädet kanaan tehdään. Just what I need. Oliko siellä mitään hyödyllistä? Ei tuo kanaat heti. Jes, ei oo pitkä matka. Multa saa jonkun pienen silti, jos haluaa. No. Multa kans. Vedi jos lurpin naamareja. Mennäänkö mä kriisin kautta? Niinkö se pitää nyt, jos saa nyt on asseita. Ootteko te tosis? Snopi on tyhjä. Väärä suunta. Mut silti mitä lähellä tuo on. Kattokaa karttaa. Emme tähän ennen sit. Fuck! No oliks niin, tyhjä? Mä luulen, että siellä on yleensä aina porukkaa. No niin, me emme sinne ihan sen. Se reitti jo 2 kilometriä keväänä aina. No me mennään vähän sinä sitten tonne. Sininen rifle. Eiks täällä mukaan oo käyty? Tää helvetti. No. Aika täyttä näyttää, on sillä tavaraa. No just sitä. Sinistä. Ei täällä kyllä mennä ketään tässä. Tää helvettiä on. Joo. No ei mitään, tää oli sit ihan hyvä. Joo. Tää oli kyllä ihan napakin. On vähän kura-aloitus nääs. Yes. Täällä on 4 arkkua. Sininen haulikko tosta. Kerrohan, löytyy vaikka edes vihreätä haulikkoa. No mulla on vihreä, mutta mulla on kaikki täynnä melkein. Joo, no enköhän mä täältä löydä jotain. Eiköhän tuo löydy. Siitä löytyy.
Violetti haulikko. Sä olit siinä kaupassa. Mitä mä pääsen tuolta ulos tuolta? Me ei jaksa täällä kerällä enempää. Nyt työllistä. Joo, 7 pikkusilttiä. Toinen sininen rifle. Tarviiks joku sinistä rifle? Joo. Mulla on sininen. Kukas tässä talossa on käynyt? Ootko ihan varma? Tää on tällä oikealla kulmalla. Et oo käynyt tällä vihreä on niin haulikko on tossa, niin et varma. Täällä joku muu näköjien käy. Tää nyt tehtää vielä näitä minulta. Kasvoja nyt. Missä oli vihreä haulikko? Eiku tää ei niin hei joo. Mä juttelen eri kaverillekin koko aika. Tää oli tää. Jaa. Joo, nyt kyllä pitää lähteä liikkeelle. Joo. No, tulkke tänne meikkää kohta. Hätää eikä mikään. Kai sitä pitää tällä kertaa. Mikäs tuolla? Launchpad. Mulla jäi 3 taloa tutkimatta tossa. Kaikki oli tyhjiä. Mä nyt tän sinisen riflen sulle toi, jos sä nyt sitä tarvit. Joo, tottakai. Ai niin sua päin piti juosta, kun sä haluut jotain. Tääkin on tyhjä. Elää saatana. Tuu. Kyllä nyt tässäkin on joku. Tässä on kääty jo. Mexter Wova. Saikähtääköhän se... Vähän juoksee tuolle. Tuosta granaatteja. Tää on kyllä muuten käyttää. Passiluopavuola. Mä oon käynyt tosta. Kuka ampuu jouskarilla? Mitäpä arvelist? Olukko. Tässä on sulle, eikö emmi sulle. Tässä on sulle. Dadis. Jops, lähetäs. Vittu. Olis kiva saada nyt jonkunnäköistä actioniakin vielä tähän hommaan. Oma jollakin pandakea, kun me joudun jättämään pandakea tuolla. Joo, 10. Viis. Voit saada 2. Kuka on täältä, kuka liettääs tämän? En mä tiiä. Joku. Mulla on vihreä automaatti haulikko, jos joku tarvii. Mulla on sininen. Mulla on violetti. Heti oli pakko nokia. Siellä. Täältä. Missä sitä nyt taas menet? Pitäisikö mä vaikka kokeilla silleen niinku olla modukas? Täällähän me tuun teitä kohti koko ajan. Ja te hätäilette. Hätäilässä mitään hätäilä. Täällä on tämä näkö.
Nää Pleasantin kulmilla mulla on semmonen kutina, että sieltä löytyisi seuraava on vihollinen. Mä en täällä näkynyt edes missä vihollisia. Ei niin. Jossain välissä koettaa sekin aika. Niin kyllä, totta. Totta. Se on mahdoton väistää. Nothing. Wood and bullets. Eiks tää Mexterion pyöräytänyt ollenkaan sieltä? Ei, meillä oli kyllä aika vitusti, mutta jokuhan voi heittää sille pari minisilmiä. Me ei jätään tohon. Tuolla on jotain roipetta. Missä on ihmiset? Onko ne kaikki sitä oikeesti vaan jossain tiltinin kuomalla? Joo, tossa keskelläkin on tuo arkku, ei oo siitä. Mitä ihmettä on? Ei tää nyt päällä kyllä arkku. Mitä helvettä? Kohta joku ampuu tietysti ihan tahallaan tän. Paljon muuta. Niin voi olla se. No ei ollut mitään. Sinne rellu. Pitäisköhän? Tää on ihan uskomatonta, miten voi pelata. Kaksi joo. Paikkaa pelata. No, taidaan tulla taas. On täällä... Joku täältä on käynyt tossa arkku haettu, mutta en tiedä. Vittu, kun kerkki hakke tota arkku. Kaikessa arkkuja, vaikka vittu, kun epäseltä. Olipas mun väärä kuvi. Kyllä launchpad. Mulla... No, sit ei tehdä mitään. Oh! Tehäs tota... Lähettäkääs kaikki tota teidän small bulletit meikäläisille. Tämä ei ole pyyntö. Tää talo on käyty, mitä ihmettä. Hetkinen, missä sieltä tossa yläkerrassa? Oppas, eli lait pulletti niinkö. Ootahan mulla on... Mitenks se? Ei pysty kaikki antamaan. Mä annan jo toi. Kiitos. Rissäkin näköjään. No, ja sen ei just saa. Pitäis saada vähän noita... Roketteja lissää. Hei tähän tota... Light bullet. Ei tähän homma luo. Smike. Daddies. Ja sit kun me mennään. Siitä tästä me mennään. Kuolemaan ja sen yli. Maxter.com. We are jump launchpad. Ah, no. Joko riittää? You are out. Aikohan toi riittää. Joo. Siitä ja... Mitä? Miksei mulla tota... Eiks sulla oo? Tota... Pojat... Siis. Tota... Mennään tota... Ei... Mitä hemmetti? Eiks sulla ollu? Ilmeisesti vaihtanut tota sen launchpadin tota tohon. Ei se vaan vaihtu. Mut se saa... Ei ne vaihu kesken. Vai olikohan se tota äskönen peli? Niin, tai sitten sulla on tuolla, jos sulla on jotta tosta yllältä on, nuolina. On se vittu, kyllä mulla vaan näkyy, mutta kun ei se vittu vaihtanut sitä siihen. Sori. No neljällä vaihtaa. No ei vaihtanut. No kun et yrittänyt kunnolla vaihtaa. Voi vittu, kehtaat nyt vielä. Vittu. Kyllä se näköjään oli tuolla. Mä... Eläkehtä. No, nyt ei mennä kyllä järven läpi. Onneksi, ei mennä. No ei tarvi mennä. Ei, ja näinkö vitun väärin? Ihan suoraan iisti kiven vieressä. Vai oliko vaan joku oma... Ei sovittu aidan tolppas näyttä kauempaa ihmiseltä.
tohon on rakennettu. Ei oo kauan. Ei kun ei turha sitä on tuhota. On siellä, siellä on tyyppejä. No sitten mennään. Varmasti rakenti äsken nimittäin jottosi. Kehtaan olla eri mieltä. No tuo. Joo, hei, tuolla on eessä päin. 120 menee tuolla. 120. Ei. Joku ampuu nyt sieltä perkeen. 120 ei tuolla. Niin, sinne tää oli pellistä rakennettu. Mistä se on? Tuoltakin luotio. Sinne rakennettu. Mä en näissä nyt jaken mukaan. Minne te menette? Niin. Eteenpäin pusketa. Eteenpäin. Hei, täällä jaken sun takana on kaveri. Mitä? Miten sä et voi vittu kuolla, pelle saatana? Rauhoitu. Vitu rauhoitu. Rauhoitu. Ihan rauhassa. Me pelastettais. Niin ollaan kerätty, kunhan ollaan kerätty kaikki. Niin mä oon se kulli, saatana. No tää rakistaa syy. Toivotaan, että tosta ei löydäs nipukka tuolta vitun saarelta. Äkkiä meni ihan päin helvettiin. Sinisellä riflä, niin ei kuolla vittu. Saatana kuulin joku. No sulla on niitä minisilteilläkin tähän niitä potea. No onko täällä isompaa päkkiä Meppäkkiä. Anna kaksi, me vaihan kahteen miniin se. Anna tänne. Mitä kahteen miniin? Ison silti. Pitää olla silti. Me on tässä sun takana. Älä juokse karkkuun. Joo. Anna, kiitos. Ei mulla mitään. Vituun mulukku. Tossa. Tää on joku panoksi, mulla on 600 suoraan panoksi. Suoraan ees, easy. No. Oho, hitto sutta jumit. Kuka rakensi seinän tähän helvettä? Ei pääse. Tuolla. Joo, siellä juoksee useampi tyyppi tuon. Meidän pitää kyllä mennä, tuo usva tulee koko ajan. Niin. Ei voi mitään. Pitää vaan suojata ihan liikennettä. Mähän vittu myös juosta sinne päin! Tuolla ei... Mikä rakennelma tuolla on? S:n kohdalla. Se on varmaan, ei se kyllä siellä kenttä. En mä tiiä, mut vittu... Siellä rakentaa ja meidän kattoo just siitä. Tähän näin. Tähän näin. Tää on uudesta vittu. Mulla loppuu matka. En paljon se ihan ollut, mulla on yli 300. Mulla on nyt vaikka satku jos jotain. Mitä tää tekee? Mulla on kyllä nyt semmonen kutina, että on ihan päin vittua tämä ei homma. Eihän pätä rakentaa ne ammattilaisetkin ihan päin helvet. Ja nyt onhan ne alapuolella vielä. Äppir! Kuka vittu runkku näitä hajoottelee, saatana? No tää vittu omaa. Tuo omaa vittun pelle. No mitä ideaa tossakin vittu? Mitä niitä on jäljellä? Yksi tiimi meidän lisäksi. Yksi tiimi. Ai niitä niin vähän vittu. Oliks noin muka noin? Aha, no. Ei mitään, let's do this shit. Nyt vittu vaan, missä ne on ne tyypit saatu? Puita pitäis saada ees tuohon. Ole hyvä. Vittu, hajautetta tuo alaa. Vierellä
Noin. Nyt tippu yks. Joo. Pääs nää nyt aina. On vittu puska tuolla. Valsperi hytty. Aha! Mie vaan tapettuu yhden. Toho kun on tullut. Toinen. Yks on jäljellä. Niin. Tuolla menne! Tuolla. 6-3. Nyt vittu tapettaa mennä. Noin. Yes! Viimeinen. Se on voimaa. Kerrankin se oli superhana voitto vielä viinalle saa. Kaikki ei luulemme tehdä noin heti, heti kun tuota on 4 tyyppiä tässä mukana, niin on paljon helpompi. Aina kolmella vittu. Ja mä nyt tiedän, oliko loppuja kohti tosta kaverista ihan älyttömästi apua, mutta kyllähän saa alussa tota, hoiti itsensä ihan hienosti. Kyllä. Mitä sä teet? Tuliko kuuma? Käät hiko. Sun pitää alkoita toimimaan. Pistä mankku. Mikä? Oliko se suomalainen? Luisardi. Haloota. Mitä isäntä? Tää Luisardi. Hello. Hello. Hola. Mihin me ollaan mennyt? Eissi. Where you from, Luisard? Luisard. Hello, can you speak? Ui hitto, tänne tullaan aika monta nimittäin. Tänne tullaan. On muuten aika monen fuckfest. Mä jään tänne taakse. Fuckfest. Minne? Tänne. Joo. Miekkiin jää sitten tähän sammuun. Hei, jos tuota sammuun. Eiku siihen jää. Mä sanoin, mä jään tänne. Ihan vaikka. Miekkään kyllä tuu. Haistakaa pojat paskeja ja muistakaa viime kertaa. Kuka jo minä kestää tyyppi? Miekki kyllä tuu siihen kaupunkista. Me ollaan kaupungissa. No mä oon. Niin oot, mikä to... Oli sen verran monta tyyppiä, että tuota... Mä vedän tuosta kun rohkaisun ryypit ja lähden pelastaa teitä. Joo, miekkillähän mä otin tästä haulikon. Vittu, mähän kuolen saatana ennen kuin mä edes pääsen sinne. Hirvet ryt. Älä huomaa mua, älä vittu huomaa mua. Siinä on yksi tyyppi. Nyt mä... Takana. Se meni sun... Takana. Siellä. Oho. Hyvää. Ei! Kaikki saa tappoja missä. No.
siis joo, totta kai kaikki sai tappoja. Missä viipyy apina kuningas? Hei! Häh? Meidän musta barbaari. Tell me something, man. Am I fat or fit? I like to ride my bike sometimes and I like to fly my ski boards. Mitä päiväkirjaa sä kirjoitat siellä? Tai sanelet? I am cute and cuttable and you can slap my ass anytime you want. Ok. Taas yllätti. Kiis. No ei vittu, yllätti ulos vähän sieltä. Tuli ihan puun takka. Favorite place. Yeah. Die. Ainakin yksi tiimi. Jep. Se ei ku kuors. Joku kuorossa siellä. Mä yritän vaan hengittää. Dante! Hei, Dante! Do not sleep! Wake up, man! Yeah, here's this past midnight. Yeah. Mitä pojat nyt jäi? Tänne tulee aika paljon tyyppiä. No, ei tuu mitä tarvitse. Me kahoet? Joo, ja heti ruvetta piskumaan granaatin. No ei ne saa mitään muuta. Kuka on minun talossa? En minä tiedä. Oot se mun talossa. Herran jumala, eikö mä sanonut, se on mitään muuta kuin vittu rakennusmatsku? Vittu, mä en käy kuseessa täällä. Missä sä oot? Kato joku he... Mä oon täällä piskumaan granaatin. No niin, on täällä yllällä sitten. Missä sä olet? Motherfuckers! Die! Motherfuckers! Oh my god! Fuck, dude! Motherfuckers! Ei vittu. Oikea asenne tänne mei, pelle. Vittu. Hei, tää oli helppiä nyt, vittu. Tuu. Vittu, mä oon tää saatanan kaupassa, mä yritän nettiä tän Daten tappaja. No mä tuun jeesimään sua, vittu, mä näet täällä ketään. Oho, tossa. Miksen mä osu? Miksi mun pitää olla nää... No, okei, okay, hyvä, siitä. Kiitos. Vitun perässä silmät. Siitä vaan. Haistakaa paska. On mitään höttyä tosta. No ei, mutta... Vitu autossa. Tapoitko sen muuten yhdellä? Yhdellä laukkauksella. Jaa. Vihreällä tällä. No se on yks melkein kupi pitää ossu, että tota... Tippu sillä mitään. Mulla on täällä launchpadia mulla. Täällä on vielä paljon porukkaa. Vähän cheeseballsia. Pussista vai pottereista? No menetkö mä hiten? Pitäähän sä menetkö. Aina kun se kuolit. Tossa. Niin on. Yritäpä sniperillä tappaa. Oho, tuolla! No yhdellä laukkauksella! Motherfuckers! Ai jota. Ei ristu.
Oho. Ai että. Vittu, miten me ollaan noin paskoja aina noissa hetkissä? Vittu, tuo koodasto on tyyppi. Kyllä. Koodas. Ei käyttänyt haulikkoa. Eli me ei olisi voinut yhdellä kuolla, vittu, yhdellä panoksella. Ei ampunut sniperilla. Kuunnua se ääntä tuossa. Täh? Mä en muista crossbowilla. Eihän siitäkään pitäis menettää kuin 75. Mä muistan, jokuhan siitä teki jonkunnäköisen tutkimuksen, että se voisi niinku olla one shot. Turpa kii. Hui hai. Easy. Turpa kii. Vai vittua. Turpa kii. Vai vittua. Rakenna vittu. Eikö sitä rakenneta? 360 jää. Se löydetään. Hello, Nabila Kadrem. Mikä? Nabila Karma. Hathar. Nabila Karma. Nabila Karma. Nabila Kadari. Nabi. Onnea on. Mennään Pleasanttiin. Joo. Pitääpä sitä muualla käymään kuin noissa kahdessa. This is kuin kriisissä. Apila, polo. Polo, polo. Horo, horo. Ei se, se on ihan pitäis. Fly so high. Fly up to the sky. Olisin pommi näkki. Ei ku. Se on kyllä niin pitäisi tuo kaveri. Joo, onhan tänne. Tuo ootte vaan kateellisia mun varjolla. Sun varjolla? No, kato nyt miten kaunis tää on. Helppo tarketti on nimittäin tosi mun alles. Jos ei muuta. Ei tää mikään tarketti on, kun tää on tämmönen ihana. Ei vittu, taas jään tähän. Tulis tänne paljon. Otakko sitä hauli? Tuli itse tähän sammaa. Ei kun koira. Kuka ampuu? Minä tota... ole aseetta ees. Vittu vittu! Ah niin jo. Joo! Oh, no niin! Vieläks siellä on? No on, tällä ampuu tällä minipaskalla vittu. Vittu, ei antanu ees minun rauhassa tappaa sitä tyyppiä. Hyvä. Toinenkin tyyppi on sinä näköjään. Mä samalla puolella. Hyvä, knokkasin sillä on vielä toinen yksi. Knokkasin hyvä. Kaksi. Hyvä. Kaksi. Missä on vielä yksi on jossain. No niin, tapoitti näköjään. Vielä on yksi jossain. Help me. Somebody bitch. Luutti sun ympäriltäni. Nyt suojaa saatan. On mulla 4 panosta. No, voi olla perkele koko elämällä. Noniin. Nyt pitää saada jos tarvitsee. Kolme tuli, mutta missä on meidän 4? Niin, sitä me just mietin. Tossa on onneksi arki. Oho. Löytykö? Ei, vahinkolla. Ui vittu! Onko se siellä? Isompakin juoma. Se onkin saatu. Niin. Vittu, et ois kyllä ansannut sitä. No et kyllä eli... tuli. Se on julma. Iivana julma. Just se. Erää ja hallihtia. Voi vitulla ei. Päähän. Ja se on Venäjän ruhtinus. Oo. Tää kuuesti syntynyt 10 kertaa. 6-10 kertaa. Ei huu. Eihän se. Tuliks tänne muuten kuin se yksi kuori? Näet tuli näin. Varmasti. Ainakin uskosin. Uhtaisin sen nyt yhden. Täällä on harmaa rifleys tarve. Joo. Ois. Eikä hakkas. Itel. Nyt täällä on vihreä rifleys tarve. No mie otan sen itel. Makee sä pitää harmaa. Tässä välikatolla. Joudut pujottelemaan sieltä katon kautta.
talonen. Kuka niitä viskaa? Häh? Tää? No varmaan joku Tomi. En ymmärrä. Troniks, tronitta. Troniksi, tronitta. Make on mies. Joka ei virheitä tee. Jumalauta! Jätkä heitti minua tuolla liimapommilla, kun leisin seinään. Yhtäkkiä mun pomoin piu. Ihan hyödytön saatu. Se on hauska. Sitä. Ihan samalla kuin se helvetin diskopallo, vittu. Mitään et siellä oikeesti. Ei. Ei saa millään. Onks kellään sitä riflee? Onks kellään sitä riflee? Meni jo. Kaikki pois. Kiva. Oh. Tämä on kiva tiimikaart. On, kato. Kaikkiko se sulle pitäis hommata niin? Mä kerään tota, kuuluu. Tota, multa löytyy vihreä rifle. Otanko talteen? Ota. Vai ei? Ei, sä oot sillä lähellä tuu hakee. Mä löysin skarri. Johan petin hiljaisen. Missä skarri yläkerta, vessa. Vai, ei, en muista, yläkerta anyway. Tapas. No, joo. Mulla on sitten polkas silti, ettei se jollekin kelepaa, niin mulle kelepaa. Me jätään se tähän tielle. Me jätään se tielle. Oh, ei täällä oo mitään riflee. On. Jätkä kysyä. On. Ei, joo. On. No missä? No kato sieltä yläkerrasta vissu. Niin. Kuka haluu minikani? Mietin sniperinkin tonne ylös, kun en tarvii. Et voinut sanoa. No käy hakemassa. Tiedät, missä se löytyy. Käy hakemassa, vittu. Vittu. Onks sulla jälkeen vielä se silli? Ei, mä joo. Tää meni jo. Mutta mitä pellejä tässä teille, vittu. Olet se taistellu, häh? Fuck you, bitch. Siinä sulle puukeräystä. Mä muus on kassel. Rakkaus. Muoli. Joo, jos se susta on rakkauden osoitus, mä muus on tota jalkajousella kassel, niin kyllähän mä voisin osoittaa useammin. Tykkä mun kassasta. Hei, siellä menee yksi tyyppi, enkö has? E96. Joo, niin juoksi. Nää. Tu mä haluu taas. No joo, se meni joka arkku. Eikö tuolla juokse? Hittiä. Jääkö se vielä siihen läheistä? Juoksee tuolla. Tuolla juokse, meni tuon talloon. Okei. Okay. Vittu, ei ihan mennä sisään. Tuttu laus. Mikä? Ei ihan mennä sisään, eikä. Saanko mennä? Tosi huono juttu. Jäkeekö heitä sille minun pommeja? Mä heitin sen yhden yläkertu. Ei täällä. Se tyyppi on. Juosi jonnekin karkkoon. Ei, me anna makea tän puolikkaa silti nyt sulle, jos se haluaa. Jos se on naaviutunut johonkin puskaa tähän näin. Joo, vittu, jos elästä tommet kaikki. Mulla palaa käy siinä vaiheessa. Tossa! Nokkasi. Missä sä näet? Siellä, tuossa on, tornissa. Mene et! Niin. Kiitos. Ei se ollut mit. Tässä on kyllä panoksi vähän enää. Joku vetää sniperillä Eastissä näin. Huveen pitkälti. Tomi vihaa noita vitun pellejä sniperitä, kun pitää piilossa ampua, kun joskus on enää eteen tullut. Jep, ennen pärjää. Siellä on mäiskit. Siellä on mäiskit. Mennään kärkyllä.
Varataan niitä kylkiä ja selkiä ja... Päätä ja... Porataan joka paikka. Tuolla on hyvät mähinät. En tajuu, miksi näistä ei saa voitosta ikinä mitään palakintoa, paitsi silloin yhdet saa. Tuku se minua ammut. Ei ainakin 60. Tässä on vittu perkele! Ei vittu! Perkele. Se lähti karkku. Aha. Puun taakse menne. Kaksi tyyppiä sinne puun takana. Nyt tulee tuoltakin vielä. Otetaan takkia, otetaan takkia, otetaan takkia hei. Siellä on kaksi eri tiimiä. Niin on. Ei oo niitä se niipu tossa. Mitä tei kaks? Minne helvettiin? Tuollahan no meni makea. Ei ku tuo Tomi äsken. Ei ku täällä on tää. Siellä meni. Joku pelle atsoilla tällä koonissa. Vettis kaksaa. Osuu! Vittu ku kerkee ampumaan. Vittu osuus. Paska oli Pakelahi. Siinä oli vielä oikealla, mutta ei oo sniperityyppi. Se ampui nimittäin Tommi äsken. Siin. Älä nyt kerkele nippaalista tyhjänä siihen yhdelle puolelle. En mä erottanut sitä tosta puun takka, et missä kohta se hyppi. Kun ei nähnyt tuo naippuku, ei sitä erottaa, kun ei sillä ollut naitti. Hän näin kato. Älä. Ai oo, kusitauko, kusitauko. Joo, pitää värejä säädellä vähän kirkkaammaksi. Niin. Joo, se on tupakkatauko, se on näin. Kovia poikia poramman no. Joo. Ai se tuli. Joo. Vähän mä nyt hirveen kauan arvista. Ei siinä ole niin paljon pinta-alaa, että vois aikaa liittää. Ei vittu, kaikki ei oo tommosia perkeleen metrimeisseleitä. Sehän on totta. Nullikkana, kun mentiin koulun takapihalle pelaamaan pesäpalloa ja unohdettiin maila kotiin, niin Make oli, että ei haittaa. Että mulla on varamalla aina mukaan. Niin on, hän voi olla kotiuttaneet. Ne ei siellä mitään sitä naapurin lissuille, että häneltä löytyy kyllä räpsämoneekin käteen, että eihän siinä mitään. Siinä oli perkeleen joukkueen valmiina. Siinä oli räpsät ja räpylät. Mikä vettä hakemus?
mennä jakaminen. Sikaarille, kun se meni, vai mille se meni? No. Kolme päivää olisi aikaa nykästä tuosta tommonen 66 leveli. No ei nyt sentä. 50. Ei herra jumala tuo sun syöminen näkö. Mitä? No. Jästäs. Se olisi tuota ukkoni. On tähän 104 leveliä. Akkont level 104. Kyllä, sulla. Mm. Oh. Siis on leveli 81. Ostettu. Ei niitä voi ostaa. Mikä? Ei. No, no. Mä oon pakko mykistä tuo tyyppi. Laitaa lotkia. Joo. Jaa, helvet. Mä mykistin se eestä ja kuulun. Perkele sun kanssa. No miten se lakiitti tolle? Hei! Kiitos. Vittuun pelle, vittuun turpa. Neinkö? Vittu. Neinkö? Ah. Täältä löytyy vielä kaikki mun herkku tästä matkalta. Tähän mulla olisi matsku. Mitä tapahtuu? Ennen meni panoksesta. Eikä mennyt herma. Siellä on alhaalla jotain. Kato mitä siellä on. Sillä on mitään vittu panoksia. Ei ollut kyllä ylhäälläkään. Sillä on täällä edes panoksia. No oli. Vittu, kun me panoksilla teemme, kun enää edes käyttää alas. Oh, tää lotki vielä ihan paska paikka. Hyvä. Tossa on sulle rifle. Suksi sinä, homma vittu. Ootko? Se on Jarko. Missä sieltä? Anna se rifle. Mä jätin sen sinne. Ei varmaan tuo vitu alippa ottanut sitä saatana. Ei, se alippa pahan on jossain huitsun vitussa. Tässä mä en mennä enää eessä vittu. On vaan. No. Eikä ole. Niin sä katsot jakeen. Siis se on... Se on tiltetissä. Shhh, oo hiljaa, älä nyt kerro kaikkea. Jätkä hei nyt ne rillit kättä. No, ehkä ne auttais enemmän päässä. Ei toinen käessä noin kivemmän.
Let's go. No, me ollaan kyllä niin hyvin ringissä kuin vaan voimat voidaan tuolla Woodsilla käydä. Eihän mä tossa ihmetellä. Joku on käynyt tässä. Aha. Onko? Mhm. Mysteeri. No ei se. Onko tämä mennyt? Täällä, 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 muneis. Täällä, täällä, täällä. Mene ja tapaa se. Ei mie nää se. Vittu, en osunut. Ei mullakaan, vittu. Ei oo paljon enää jäljellä. Nokkasi. Vittu. Sillä on toinenkin tyyppi, jos kaatu puutu vaan. Vittu, äijä vipi kaiken saatana. NV. Tossa on tullut. NV. Tossa. On ihan paska pelaaja. Mulla on kolme panosta. Hei! Kaks tyyppi tulee täältä! Kuoli noin. Hyvä. Olkaa hyvä vaan. Vittu mieltä yhden. Sano mitä vittu tappoja näistä. Vituun kermapeessa. Sori. Vittu. Sä oot liian hidas. Mä en niinku meinas tuhota tän koko vitu paska. Mä kellä siin? Ei, on sulla kuule perkele. Onks kellään panoksi? Aika nihkeästi. On. Mulla on 20. Yhä rei. Yks on haavuks. Ai niin mulla on 1000 puuta, eihän mun tarvii näitä kerätä. Niin, koska ne kaikki tippuu tuohon sitten meidän eteen. Antakaa nyt vittu niitä vitun panoksia, saatana. No ei oo hirveesti mitään jakaa. Jos jake leveille, että sillä on, niin jake antaa. Ei oo. No jake antaa silti. Paljon tulee jakaa? 50. Mitä panoksia? Se riflekä. Niin. No vittu, et ku 50 on aika. No vittu, minä, no, minulla on anna niitä. Anna lippaan sen vittu, vittu. Missä sä oot, saatana, tuu hakee. Tuu itse tänne, minne ollaan menossa. Vittu, jos sä haluat niitä paukkuja, niin ota perkele. Paukkuja. Paukuta perseeseen. Pui vittu. En tiedä, et sä tykkää niistä leikistä. Ai tiit. Ja, mä nähnyt yhden videon. Itestäs. No todennäköisesti. Olithan siekin siinä. Olithan siekin siinä videolla. Tuolla on käyty. Ja julkaisin. Vittu tiedä on satana käy. Täällä on panda. Mä jotankin pandakeen joku jättänyt, ei oo kelevä. Mulla on jotakin. Tuolla käy tossa talossa kyllä. Useampi talo kerta. Kaikki ihan samaa. No katohan Tomi juoksi tuolla eilä, niin eihän sieltä jää mitään, kun se meni. Sillä on muutakin luutti täynnä, mutta kaikkein hyvää krässä. Ihan vitun loistavaa siis. No ja täällä on mitään. Onna siellä arkku, mitä se kusee? Ei oo mitään! Mene pois! Mistä paska? Haista se itse! Haista itse! Vittu jessa, sitä vitu sillin perkele. Sama. Osaanko minejä vai? Vittu, kun meet tänne ylös, en nää takaisin vittua. Perkele. Onks täällä jommal kumma sieldi? On, mut mistä sulle saatas? Ei kyllä halus tätä nyt ensimmäisenä olla juomassa. Onks kelle haalikon panoksia? Yhtä, hei. Joo. Joku 23. Heitä nyt kyllä 8 ainakin. Heitä sieltä. Heitä nyt koko ajan! Jos lupa mikä tappaa se eestä. Oota. Saat vaikka splitin vittu. Nice. Vittu ihan samaa. No vieriä panouksia vittu meni kanta. No yksi Tomi Venkä. Vittu siinä on joku. Tarvitsä riplää. Vittu. Ehkä ilmeisesti.
Ei, miksi me enää sinne juostaan? Vitu Woodsin takaisin saat. Ei, meidän pakko käydä jossain. Missä täällä on jotain taloja? Mitäs? Tuolla. Ei täällä oo missään mitään. On tuolla vähän kulmassa, mut se on sisäpuolella. Tästä kun mennee ja sitten kohta käy. Niin, on tossa kukkulan takana. Kuulutte lähettää ulos. Vähän. Ressu ja rooppeja pitää käyttää. Helekkejä ja... Ressu ja rooppeja. Mä käyttiin tuossa, missä on nuo kaksi. Tallo tulla. Eipä siinä on mitään. Ei sillä on mitään. On sillä arkkuna eikä. On sillä arkkuna. Ai vittu homo! Tuliko sieltä? Vittu sain skarri. Kultainen skarri. Tuliko sieltä? Mulu. Saata. Kuka haluu vihreä rifle? Minä. Et saa. Todennäköisesti tapa pittu enemmän kuin sinne. Vittu mieti, kun tuossa on yksi pikku sildi Tomille. Joo. Kiitos. Oi jumala. Vittu kun sinä sitä vie. Tervetuloa meitä, minä yhden tähän. Sä saatte sit tarvii, saatana. Vittu, anna tänne sen. Oi vittu. Meidät tähän ryhistetty tässä pelissä. Vähän pitää olla hauskutta tässä pelissä. Never. Ei, milloin se alkaa? Tulehän tänne viekku. Ei, en vittu, en varmasti. Hyppä nyt. Ei. Hyppää pois. Mulla on liian lihava tommasin leikkiä. Tarkoen. Joo niin, kiitos. Kiitos. Jos joskus harrastaisit liikuntaa, niin kävisit kävelle ulkona muutakin kuin jääkaapille. Ja tekisit muuta työtä kuin tietokoneella istumista sinä. Minä? Niin osa se elämä paljon helpompaa, niin. Niin. Että sä et muuta tee, niin. Niin. Jätkä niinku, jätkä on tommonen ATK. ATK. Kiulta. Päivä kuin päivä, aina penkkaa ja kyykkää ja vedään kovempaa kuin sinä. Päivä kuin päivä. Joku käyttää kiellettyä aineita. Ei jumaa, kiekkaa. Ohan se toi. Joo, onkohan niitä pitää käyttää. Kofeiinihan on kans muuten tuolla doping-listalla. Alkoholi ja... Kaikki piristävät. No siis tietysti taas puhutaan vähän erilaisista määreistä kuin aamukahvi, mutta... Löytetään listalta. Kiellettyjä aineita, voi jestas. Mitä? Ei saa... EAA-ta se ei oo hyväksytty ja... PC on kielletty ja... Mut se missä se pallo tuolla hiton kaakoneessa? Kräkki on kielletty. Kräkki? No meinaatko sitä PVOta? Sitä mitä se polttelee tämän yltäsi. Aa, no vähän erilainen. Ai. Ei, se ei oo crackia, mitä mä polttelen. Ai ja mitäs se on? Tää on Eipä puhuta tässä lastenohjelmassa. Oi jää. Onks täällä lapsiakin? Onhan tuolla 4 lasta. 24 ja vittu täällä on ketään. Me ollaan ihan saatanan pienessä ringissä. Niin. No me tullaan takas tähän, mistä me menet... Kainalot tai läpi. Tää on pahin paikka tää Woody kyllä ottaa tätä matsia. Ollaanko homoja, kun mennään kiivetä tonne puuhun? Kiivettä puuhun? Mikä puuhun? Tää on ihan vitun nilkkitaktiikka ja mennään vaan tonne puuhun istumaan. Oisko mitään? Joo, mie ainakin. No, rakennahan siihen ramppi. Täällä musta ampun nää alas vaan sitten. Sitten on sinne ihan reunalle.
Vittu kun mennään rakentaa. Tästä joo, blind. Lasit. Vittu mennään me tähän alle. No. Hei, nyt tulee tyyppi. Tää hyppää tohon puuhun. S. 204. Ei tää suostu hyppäämään tohon puuhun. Lihalla tuolla. Kuunnelkaa perkeleen. Sieltä tulee projekti kesken vittu. Kaks tyyppi tulee vittu. Mikä suunta? Ilmeisesti sun päällä. Aha, se oli niin tarkka pois. Kolme tyyppiä. Nohkasin yhden. Kolme tyyppiä. Tappakaa se minigani perkele. Vittu! Ei se reikä. Ei mihin. No niin leikkimiseksi vähän joo. Joo, me sanoo, että... Et sä sanonut, että ne niin lähellä. No vittu. Kyllä se, kun mulla on ääni korottu, niin kyllä se aika lähellä alkaa olla. Minä en oo mikään puheenopettaja. Minä olen perusrehellinen suomalainen mies, että sillä sanotaan, että se on lähellä, niin silloin se varmaan on lähellä. Varmaan. Jätkä voi korottaa sipsiä vettä ja... Oi helvetti. Oikeesti. Ei kyllä ahulla. Gameissä. Koska mä voin. Niin sulla on kato varaa. Ölö? Ölö? Älö? Oli. Oli poli. Kuplaa karkkeja. Vai siihen tuskin. Mennään pliisin. Kyllähän me oltais ihan hyviä pelaamaan, jos me opetellaan pelaamaan. Epäilen. Mitä sanoit? Oltais me varmaan ihan hyviä pelaamaan, jos me opetellaan pelaamaan. Joo, monesti se näin menee. Että jos opettelee pelaamaan, niin osaan pelata. Tää on hyvä kysymys. Tätä täytyy miettiä. Se on vaan kato, kun kaikki ei oo hyviä pelaajia, se on näin. Tätä täytyy funtsia. Yksi tiimi. Kaikista. Joo. Ei nyt yksi tiimi haittaa mitään, hoidellaan pois. Norttikulma. Okay. Hoidetaan Northwest-kulma. Hoidellaan pois. Joo. Makeekin Norttin tänne. Oikeesti. No vittu en kerenny. No etsi kuuntele perkelle hullu. Onks joku mun katolla? No vittu. Lähette ilmeisesti kuuntelkaa töistä. Ei, tänne tuli kaks kuadia. Mä juoksen täällä jalkapallokentällä. Tummulu. Missä vitussa te on? Mikä teillä meni vittu ymmärryksestä ovi? Mie on siun talossa. No mä lähden menee sieltä nyt. Oi vittu, siellä on joku tyyppi saa. No niin no. Ei, mie kyllä tulin tänne Norttiin, minne se sanoit äsken. Northwest kulma. Niin, unohtu se vesti vaan sannus. Sanoinhan mä sen aina kolme. Vittu siinä! Vittu pelle, mene helvi! Vittu kun ei saa raossa juua näitä sildejä. Vittu mulukku kusipelle. No se. Se on se vittu tommonen beisteri vittu ihan oikein. Haluut sä haulikko? Me tarvii mulla apumppu. Nyt tullaan. Katolla. Fuck! Just tuli kun läi alas. Vittu, paljon tolle jää? Ei voinu jäädä paljon. Hän ei ole vielä tehnyt yhtään. 17.
Heikki, onks Heikki siellä paikalla? Niin hermosovu. Kyllä minäkin tuon jälkeen. Mitä? Vähän lisää pähkinen. Voi sanottua taas tupakan polta. Vittu, kyllä minä lasken tästä. Joo, tässä on näin kalori. Paljon mua tästä tuli? Nää on, onks tää 300 gramman pussa? Paljon tää? No. 315 grammaa. Elikkä tähän tästä on. 1000 kaloria tuli karkeesta. Pähkinästä tuli. Tää on 200. 1200 tuli pähkinöistä. 2200 kaloria tuli. Paskasta, oikeesti. Plus nää sipsit, kun syön tästä kohta, niin se on sitten yli 3000 kaloria. Ei se paljon oo sulla. Ei. Ootko laskenut ikinä? Ootko laskenut, paitsi että se käy säännöllisesti salilla, niin ees. En mä reinaa ole. Niin, mä just mietin, että ootko silloin aikaisemmin miettinyt sitä, että jos joka toinen päivä silloin käy. No mennään. Että mä olin myös. Mennä mun... Voi vittu. Puhuta keitsen mukaan. Vai se pitää se... pitää se pelle asuu ostossa. Ei niin. Onko tänne tulossa? Ei oo ketään tulossa. Täällä on se tulla vähän mennä. Paskat se housu. Ehkä saattoi tulla pieni. Oliko vähän kakkaa? Mä vedän. Kakkaa, iloista kakkaa. Tuli vähän kakkaa. Onks nyt tullut? Mä tuun tähän Makeen kanssa ja Makea. Tää vitun neegeri yrittää pölli niinku kaiken vitun täältä talosta. Voiks tää tulla teidän kaa? Ei. Me ei hyväksytä sitä tähän. Pelli. Ihan kiusalla, niin sit mä pidän saatana kaiken. Ja siis vaikka mä en nyt tarvikkaas täältä niinku yhtään mitään, mut mä pidän kaiken. Siis ei jumalaa tästä pelkkää haalikon paskaa. Ai jaa. Otahan mullekin yksi haalikon. No ei oo kun näitä pumppuhaalikkoja tänne lähetä yhtään mitään. Ja siihen otit kaikki arkut. Tuliks tänne nyt joku muu tiimi, näyttäks tän? En minä. Täällä on. Tuli. Eiks sulla jokin asettaa? No ois silti ihan kiva saha. Onko sulla yks? Ei tietenkin se pumppu. On niin silti. Voi vittu, nää tulee joka suunnassa. Ja tää yks vitu hyödytön paska saatan. Tää on taas, onks tää toinenkin tiimi? Ei ku sama. Missä helvetissä se kuulut vaikka? Ja vaikka tänä on sitten järpää. Onks se mukaan hengissä se kaveri? Oho, oh, mitä vittu? Tappokseen ei saatana. Ei, sillä ei ollut mitään muuta kuin se saatana akse. Joo. Minnekä ne tyypit hävisi? Vittu kun se tuu perässä saatana mulukku. Mene helvetti sitä eestä! Tuu pelle saatana. Vittu kun juoksu koko ajan perässä vittu tää albino vittu. Kato kun koko ajan tulla perässä. Onko tää vittu joku sekopää? It's in love with you.
Vittu miehen sinuus hippi pipoinen satana. Tulee viskaa, niin on lakaramaa. Mikä tällä ihan oikeesti on? Ne varmaan eka tää joks se vaki... Tää vai joks se kirven kanssa, no kun tuo on tuo asu ostanut ainakin. Kato, ihan koko ajan seuraa. Ei sille kuin joku pistoli kädessä. On tätä raiskaa ne kaikki sille. Siin vittu hyppää sun nenä eteen, ammu perkele. Ja toinen tyyppi! Ei pysty ampuu. Ja yhdellä kurilla olevina tuolla paskalla pistolla takana. Kyllä se rellulla onnistuu. Noniin. Se meni eri. Ai minä en saanut tappoa siitä mukaan. Joo. Eihän sen nokkasi siihen. Mie tapoin tää eri. Tää oli eri tyyppi, tää juostossa myö ohi. Joo, mut mikä jäi siihen makkaamaan. Aa, miksi tää tuotti tapoon niinku tuo tyyppi? Ei se oo voinut, kun mie nokkasi sen. Ei kun tää... Mitä tästä tekee? Tää pellese. Nyt juoksee silloin perässä loppupeliin ajan, kuulen nopeesti. Kuulen nopeesti make. Rakenna tota tähtisilta ja hyppää alas. Mitä? Rakenna tähtisilta ja hyppää alas. Ei oo pokka. No, mulla pokka, ei oo siitäkin. No. Me haluat se seuraa minun tuota. Me haluat se seuraa toi tyyppi. Nyt se tulee tänne päin. Mitä? Se on ihan hämillään mitä tapahtuu. Tulee perässä. Kyllä. Me räjätämme talastalla sitten. Jätä se granaatin sinne alas. Ei mulla oo granaatteja. Tää tulee oikeesti perässä. Hehehehehehehehehe. Et sä kerki. Et sä yltä sinne pohjaan. Itses onnistut. Hieno. Vittu, perässä se tuli silti. Tuli. Saa niin vaihtuu noin kaupan tavaratkin. Voi ostaa taas jotain uutta. Oi vittu. Tiedättekö mitä vikaa on karkkipusseissa ja maailmassa? Tai yhteistä. No. Mustia on aina liikaa. Mm. Se on totta. Paha karkki. Vähän semmonen... Oho. No varmasti. Yhdeltä istumalta melkein 3 000. No, pitäis vielä ruoka syö. Se on täysin rasvatonta ja hyvää tonnikala riisiä. On fitness ruokaa. Olisiko pitänyt tehdä toisinpäin? Ehkä. Ei vaihtunut ukko. Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Joo.
Missä kunkku? Missä kunkku? Kää? Se piti kunkku. Kato, on tehty niin vaikeaks tuo ostaminen, jos sulla on lompakossa tuolla rahaa, niin sun pitää silti syöttää kortin tiijot niinku yhden reissä. Vaikka vittu sillä on niin valammeks rahaa, niin mitä vittu? Se on vähän semmoista. Mä oon tätä Miguelo, hello! Michelangelo! How you doing? How you doing? What's up, man? What's up? No niin, ja sitten nyt... ready. Eiku on sinä nyt? Mulla tekee samaa välillä. Yks tiimi. Yks tulloo ainakin. Yks äijä. Kaks, kolme, yks kvadi. Mä jään tähän ekaan. Mennään tähän ihan reunin. Leijun perkele puoli vuotta tässä näin, mutta tuupahan kuitenkin. Joo, näet on tuolla vieressä. Ei vittu, nää tippuu tähän viereen. Vittu, mä tuun tähän tällä. Oi persi, tässä ei ollu mitään pitkän kantamatta. No. Voi ku. Kukkara. Kukkara ja kassit. Allen passit. Me ei tullu sinne teeksi. No yllättää. No. Jätkä hanee. Me tota... tein semmosen viisaan päätöksen. Niin, no siin aina on teet niitä viisaa. Niin, on sit jälkeen tietoinen, että tähän pääsee tota... ihan noilla... rappusilla. Mitä se tei? Lunta. Mitä me pitäis tehdä? No on pääsen rappusia pitkin, sun ei tarvi riittää tätä lattia. Ok, eikö sulla yhtä mukana? Täällä hei, täältä pääsee tonne ylös. No. Ainakin tässä on rappuset. Siellä on rappusta. Vittu, se paska. Pierasit. Koirat. Aika hyvä, kun ei oo tässä. Siinä on tommonen vaatekaappi edessä. Yeah. Vaatii aivotyöskentelyä. Ei se vaadi. Ottaa stipuilla se esimerkiksi. Nähti tästä talosta mun mielestä teepa. Mun mielestä. Let's go, me kerran täältä toista. Siellähän on rynkyttää tulos. Niin sillä on toinen keskua. Meni jopa! Tarvin kyttää nyt tässä. Tosta niin ne kuollu, kun me ammuttiin. Niinkö mä ennustin? Nei. No, mä jos joku muu ei tuu sitä selkkää, että... kerätkö vaan kaikki tavarat siltä valmis meille, niin... jep. Siitä lähti yks tyyppi. Yks. Knokkasin. Vittu jätkä varahti ton knokki. Tulee. Hyppäs alas, on selitun pihalla. Okei.
Vittu, en sanois tappoo sit. Tuun kyrpä. Mä uusin ottaa se perus riflenkin siellä. Mä saan kyllä tos nibuja. Vieläköhän sillä on lisää tyyppi. Kuoliks se suora? Kuoli. Vieläköhän täällä on. Kyllä kyllä kahto, että ei oo ansoja tänne vaan. Eiks jää kerälle kiire tulla kattokka kartta. Jees, lähet. Noin. Let's go! No joo. Go. Koko. Tässä on ollut vihreä rifle tässä matkallakin. Sain sinis. No. Miksi se ikinä voi olla onnellinen mun puolesta? Se oli onnehuokaus. Oli. Oli. Kyynelen tirautin vielä siihen, kun oli onnellinen. Mä juoksen itse murhaan. Juokse sinä poikaan. Juokse sinä homma, kun tuo taivas on niin tumma. Hommani. Potipiho. Jäkää tähän lauluun. Jäkää tarssi biisejä perkele. Nyt en kyllä tunnistanut, että... On totta. Ihan perussävelli. Nuo biisit, mitä on soitettu varmaan ala-asteella väkisin. Yritettiin musiikkitunnilla ja... Samat jutut. Jep. Tuossa olisi arkku ollut, mutta ei pysty. Joo. Tää Mikelo kävi kyllä ihan omilla reiteillään taas vaihtaisi. Yllättävän. Ei se edes liiku. Se on paikallaan. Ehkä se... B. Nyt se liikkuu. Tossa kyllä pitää. Tossa. Ette voinut sammaa palokkua mennä. Minä en kuule perhana. Tollaseen lähe. Kaikki mihin make koostuu. No ei, nyt jos ei ala rähinä hommat, niin sitten oli. Hiljasto. Oi vittu taas tota matkaa, niin perkeleesti. Ei jopa. Mutta on silti ja... Ei vittu, onko tällä edes käyty? Silti. No on varmasti. Tossakin on rakennettu. Tuo nyt on pientä. Pientä rakennettu. Tuolla sua Southeast meni tonne katua eteenpäin. Mikä? Oo, se meni sinne. Laita hakee. Yhtä tyyppistä saa. No joo. Varmasti jonkun tiimin kanssa. Vieläkin on arkut ja kaari. Tuolla keräille. Täällä on kokonainen tiimi. Juoksella tossa eilä. Jep. Fit, se sattu. Ihan oikeesti sattu. Nyt. No matka, mä luulin, että sanot, että... Joo. Sitten mä tajun ollenkaan, ne on jo perseissä. Joo. Se meni. Just niin kuin me meinattiin.
pitää tappaa niitä koiria, niin me pitää noo satanan tiijat muuttaa perkeliä tuolla hovi oikkimassa. Pitäisikö sitä syödä vielä tänään? Nythän se päivä vaihtuu. No totta. Pitäisikö sitä mennä suhteellisen ajoissa nukkumaan? No vittu elää sitten. Mä oon kohta lähteä dokit käyttämään. Kahdeksalta pääsis parturi. Aamulla. Tässä on tukassa leikattavaa. Vähän siinä karvaa. Vedä kaljuks. Ei, mulla on niin tihman muutainen pää, että sitten tulis pitää. Miksä? Hitto, mä pakko myö. Pieni hetki, mie tohon mettään lasken noin dokit. No. Ja. Mitä? Millä tavalla?
Kyllä varmaan 20 pakkasta sanon. Jep! Olitte aika hiljaiset, ette hirveesti keskustellu. No ja onks sulla striimin mukana? Joo. Ai ei. Niin ettei paskaa puhuta syystä selän takaa. No en mä nyt siis tää hei. Mä tiedän sen playbackinä sitten. En voi pois. Mikä? Ahas. Se video. Ja yks taas jätänyt pyörin. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Tää ekaan talon tosta. Ihan saa. Mä otan tää tästä. Tipahti sitten alas. Vittu että lakittaa. Eihän tuo lakittaa. Ei.
Kato siis, että oli näin surkkita. Päästään vielä rähisemään plesanttia. Löytyyks 50? Vittu alkaa tostaa yskä. Milloin mä pääsen siitä eroon? Just. No. No vittu, kun laskin tuosta alas. Ensin ei menettänyt, juoksin vähän aikaa sitten. Tsch, lähti. Onko teillä ketään kotona? Jossain mäiskit. Katsottu vähän sniperilla, niin on. Kunnon mäiskit. Siellä rakennetaan. Mennäänkö siellä? Rakennahan nyt siihen. Me ainakin sniputaan täältä. Tuo makea tuonne. Jaas. Ihan no, samaa kyllä lähtee tappelemaan. Make, make, sun selkä, sun selkä. Nokkasin. Nokkasin yhä. Minä sen nokkasin. Mitä? Vittu, nyt on kyllä kusetuksen makku tässä mennä. Siellä katolla on! Nokkasin. Kaks knokissa. Rokka, täällä on trappiä sitä. Tuliks jo kuulostaa vasta? Tää vittu siinä! Perkelee! Täällä takana. Missä? Takaa puolella. Tapoin. Onks täällä vielä? Onks täällä vieläkin jotain? En nähny ainakaan muuten. Tässä oli jossain chukjug, mutta... Oliko se jo? Niin oli. Ai, why? Oh why? Miksi teette noin? Noin. No kun itellä oli sille kaikki alhaalla, niin ajattelin, että käytän vähän itelle. Onks sulla granaatin heittämin panoksi? Eiku tota... Singon panoksi. Oh, mistä sulla? Tai ihan sama. Ne on samat panokset niissä. Niin onkin. Missäs ne ahinat oli? Missäs loppujen luutti on, vaan oliko se kerätty kaikki tohon? Siellä oli kaikki kasassa. Aha. Niin tapettiin kaikki. Siinä oli kaikki on muuta. Tässä oli ihan kaikki. Onko sä talossakin jotain? Ei tässä oo kyllä mitään ihmeellistä. Ah, tää talossa on. Mä laisin sulle RPG-paakkujakin täältä. No siellähän ne ole sitä. Mä oon nyt niin missä sitä... Kenes ansa tossa on? Noin. Niitä.
kannattaa hajottaa vielä mettä vahingossa siihen. Ei, kun me lähdetään tästä nyt kuule tonne ringin puolelle, niin ei, ei just. Onko sulla tota riflen pakko? Ei, mulla onko 400. Aha. Mä voin vaihtaa aina 50 yhteen RPG-pakkuun. Maista vittu. Ai ai. Eikö se tällä mukaan? Oo, oh, hyvä diili. Mä oon mun mielestä ihan kohtuullinen. Vaihdetaanko? No. Aiku tippu. Mä annan jotakin. Jotakin vittu. Paljon sulla on niitä granaatiitten panoksia? 15. No, saat tosta tuon verran. Yhe annot vittu mulkkuun. Okei, ota tosta. Samaan on kaikki antaa. Ei vittu. No, ei näitä silti montaa ollut vittu. Eikä anto sulle 170. Niin, ja sulle jäpi yli pareisa. Mitä ettei? Niin. Mitä on aina 500? Voidaan äsken ihan huviksi. Huviksi? Logiikka. Vetsin niitä kaiken rakennusmatskunkin. No en. Paljonkohan sulla mahtaa olla sit? No ei mulla oo ku 400 puuta. Okei. Okay. Ja sitä ei eroo. Ei mä tarvi, mulla on itellä kanssa vähän oikein eri. Joo, nyt mulla on 439 kun hajotin tommon puuto. Hienoo. Tuntuu, että mä olen kohtaa kutosin. Tuo vaan pyörittää päätä tuo tyyppi. Tosta on mennyt porukkaa. Siellä rakennetaan. Hyppä saa. Ei. Oi, mikä selkä? Mä tarvin kyllä nyt tota. No niin, siellä ampuusnaattorilla. Ei, kun 149 metriä. Tuu tänne, sä oot medkittiin. Mulla on tässä medkitti. Ai jaa. Semmosia poikia. Se räskipää nyt taas oli. Jostain tuolla se on kukkulan päällä 30. Tuosta tulee takaa selkää. Oi vittu. Hyvä make. Ei osannut aamua. Kaks knokattu. Hyvä. Vika tulee perässä. Vasemmalla! Ai! Vittu, sai mykkoon kattu. Saitsi sen, sait. Aa.
Kolme tappoa tuli. Ei vittu tossa muuta. Onks sinä joku? Oli se avoin paikka. Aa. Siellä viimeksi oli se kaveri siellä katolla, en tiedä onko siellä mitään nyt. Tuota, onko silti? Ei. Mulla on yksi pikkun. Vittu. Mä pitää hiillaa tässä itteni. Aina sen lakki on rakete. Tuo... Senka. Missä se on? Siinä. Tässä. Mä täällä on, mitä mä et saa tosi haluta. Mitä ei ollu sinistä rifleä eikä mitään vasta. On tossa sininen rifle. Missä? Tässä. Aa niin. Jaha, sinne hyökättä tässä. Sulla on makea se singo. Joo, vois sinne tää. Joku amppu sillä kuka sillä oikealla päin amppu? Mä osoittelen tässä maken vieressä. Okei. Okay. Ai vittu, sinä siellä. Ei joku, kuka sinne juoksuu sinne vieressä, eikun makeeko se oli? Vittu, juupasin kaa. Minä vain, ei muut mua. Sinä vain. Ruskea poika. Ruskea reijän ritari. Tuohon tulee kontti. Pallo. Mihin tulee pallo? Pälli. Tuleeko pallo? Tuleeko monta palloa? Tulee monta palloa. Tulee monta palloa. Käytiinkö me täällä ikinä? Siellä ylös rakennettiin sinne vuorelle. Siinä justissa, siellä rakennettiin. Niin rakennettiin. Kappuskeppana. En mä kyllä tänne katolle. Katos perkele. Mä menen tota no tänne halliin sisään, mä en tuu sieltä tälle. Tuu pittuu sieltä. Mä kehuu sieltä. Mä en rikki niin. Mä menen vessan piilla. Mulla on luosi. On makeella sinko, että itse murhatko pitää. Aa, ei mitään. Kato. Jääkää tuonne... Sinne vaan piillon tuonne. Antaa niitten muuten trappaa tuossa. Vee rikki, herra jumala. Ei ois monta tyyppiä. Sitkö joku viisi, niin sit pystyy... Kunnolla mä iskin. No niin, vasemmalta tullu. Niin tullaan luottiin. Eihän tää nyt ole peli eikä hämystin näin. Onks sulla ansoja yhtään? Ei. Oh. Hei, true story. Me muuten oltiin tässä samassa piilossa sillä makeveesti. Mulla on sulle, tota, sulle 50 sieltä. Uskotko? Onko? Okay. Tuo tänne. Tuo tänne. Ota koske. Me on täällä ansojen keskellä. Tuu tänne. Niin on minäkin. Tule tänne. Jöletele. Heitä se tänne. Tuun tää pistooli tästä. Ammu rocket launcherilla tänne. Mä en mitä. Ammuttako toisen? Mä ammun kuva, saatana. Ota. Me pikkusen tästä vähän tarataan. Sen siihen kuolen vielä, jos me vähän ammuu.
Kannattaako? Kaksi tiimiä meidän lisäksi he. Rauhoitu, ei mitään täällä. Miksi sä kuhiskat? Vittu. On ne yhdet kaverit tuolle kukkulan reunalle ja... No kyllä se siitä. Noni. Ei, mä olin jo ihan onessa. Anna se tänne. Rauhoitu. Vittu, se kyrpä. Mä en messaa istuttaa. Mä oon siis splitannut sun. Mä istun vessan pönttä. Me käytti jumppari. Jep. Jännitystiivistä. Mulla on semmonen kutina kuule, että ne vittu losauttaa jollain perkeleen. Roketilla vielä tänne. Jep. Mahdollista. Mm-hmm. Se menee niin pieneksi se ylpyreppi ne päki sitten tietää missä on. Joku on tossa ihan metsän päällä. Sama. Lentelee tuolla... Sliderilla. Enää saa tapettua puolustus. Wee fuck. Mä oon näin. Älkää räjähtäkö näitä seinää jo. No niin, yksi jäi. Ette oo ihan sisällä. Lähetään sitten vasta niinku ihan kun toi saatana nuolee meikä toi usva. Mennään niinku ihan vitun viimeisen. Niin pitää rakennuksesta mennä ulos just. Tosta pääsee. Just vittumasti tullut. No niin, menkää mähisemään, me tullaan sitten keräämään botti. Jee, nyt on tässä mun selän takana. Okei. Juokset. Ansoja laittoi johonkin. Lisää laittaa ansoja. Vitusti laittaa ansoja johonkin. Onkohan ne siinä vitu uimakopissa vai mikä vittu se on se pikkuinen koppi tossa? Varma siinä. Ja nyt aloitetaan ihan vitun myöhässä. Ai tää menee näin nopea kuitenkin. Viis tyyppi. Joudutaan liikkuu. Tossa. Siedä ne. Ootte sisällä muuten tässä vielä. Ihan vitun nippana. Oot. Ei oo muuten olla. Mitä vittu? Useetti tuo vittu kyllä minun mielestä. Tulee yli. Ei kun raketin heitti mennä. Vittu vahingossa. Toinen. Hyvä. Pääsee vaan. Vielä! Tapas se vittu. Ai perkele! Vittu. Kakkosen. Hyvä. Joo, niitä on sun. Se on kumma, että niitä on aina 3 tai 4 sijapia, se voittaa joukkussa. Yksi tellen tulee vittu sieltä, niin ja silti perkele. Kato nyt, mulla on hieno asu, perkele.
No niin, nyt rupee olemaan niinku meini. Kaunista. Vittu. Nyt jos ei. Tule tänne. Jos ei kuule voittoa herun näillä asusteilla, niin mä syytän makkeja. Ei se tota valitettavasti äsken ainakaan toiminut, kun mulla oli tän päällä. Oli vaan, aie. Oli. Tuttu ne pois. Ketä semmonen lohduttaa? Hope ei oo häpeä. Lesantti. Tuo menee yksin. Ei jumalauta. Ei ja, eikä liiku edes mihinkään. Missä ne tyypit? Ei voi olla todellista, jos tänne etukkeet. Mä otan tän sinisen. Vittu Tomi. Joo, tullo kaks tyyppiä ainakin vittu. Kaks tyyppiä tuli ainakin, niin todennäköisesti kokous kuoli. Siellä on ampuu. Ohohoho. Mulla on kaks kultasta skarria samasta talosta. That's beat. Joo. Otappa mulle toinen, kiitos. No vittu, katsotaas me selvin tätä mihin. Vähän eri asia siks. Mie etun sinne ihan sun siellä. Puolemma. Ota sieltin naama etun kanssa ja sinne. Sit mennään. Tomi lähti ihan väärään suuntaan. Niin näin. Mä on jäkeen just siinä. Me ei just tuu siihen taloon. Joo joo. Anna. Jää! Se on parempi suorittaa kuulta. Ehkä saa orgasmi. Vähintä. Enää ei saa muuten vittu ylös, kun... Voi vittu mee helvetti. Mitä? Tuolla on haulikko, se tuu tarvii. Mulla on sininen haulikko. Tää se kinkero teet taas. Vittu! Vittu. Olitsko tuota arkkuu tuolta yllätä? Oon. Onko sillä mukaan arkku vielä? Mistähän minisiltiä löytäis pärkele? Siis puolet, eikö niin ei pysyä olla. Nope. Mielenkiintoista missä hänet. Missä ne tyypit? Missä ne tyypit? En tiedä, kattelen tässä koko ajatusta. Ainakin tonne on tonne vihreässä sen tavalla tonne kulumaan menty. Niin on tuolla. Ringissäkin. Missä te kyttäätte siellä alakerrassa? Hetkonen. Mitä? Vaan sillä on tyyppi.
Tää on toi puskas liikkunut vaan. On tuolla katolla punaisessa talossa pomppipurukka. Punainen talo. NE. Joo. Siellä on. Joo. Meni, antaa mennä tuohon vihreässä, meillä on 3 trappia sinne. Mä laitan menisivät siellä, laitan. Me tulee, yksi tulee meidän vierestä nortin puolelle. Joo, joo, anna mennä siihen talloon, mä laitan sinne 3 trappia siihen talloon. Vittu, mä oon paskassa paikassa. Tuo eka knokki tuli mulle. Hyvä. Ne meni siihen talloon. Noni, mennä. Yksi nokkaantui jo sinne. Oliko se täällä? Ei, se oli tuo toinen talo. Sori. Luo tästä kohta alas. Joo, siinä on. Vittu pihalle sieltä. No joo, se sitten niinku ammut vittu singolla vaan. Amma homoo! Singolla vaan ammu. Olipas kivaa yllätys. Oli joo. Vittu tätä saatana! Yes. Vielä on tyyppi sen. Hyvä Tomi. Ei oo, kaikki kuoli. Eikös tuohon jäänyt yks makkamma? Ei, kun se kuoli. Mulle tuli tappo siitä. Mä tarviin sitten vittu hiiliä ihan oikeesti. Ei mulla on hiiliä. Ei mullakaan oo, mutta eiköhän tossa anna. Jos löytyy meppäkki, sinä saatana rivaati. No hei vittu! Ette sitten minnu pelastanut, aika hyvä juttu. Joo. Löytty. Pelastettu. No niin, pelastettu. Jos ette pelasta, niin tää on viimeinen peli Rovitilista. Lauhoitu. Turpa kiinni, kun minä oon aina pelastanut vittu ja heti pelastan, samaan. Pelastan. Vittu, kun omia skillejä vaan vittu pitää saa. Ei taas skillejä. Mietin sulle 10 pandakkeja siihen. Siis vittu tappu. Siinä on 10 pandakkeja. Ja täällä on vittu vielä arkukin tulossa. Niin, tässä on vielä. Tuko minulle satana jo tätäkin paskamessa. Saatko monta? Mitä? Ai se saat slurpsi. Käytä nyt nuo pandaket tosta. Missä ne on? Tässä. Ei kun vaan veikö Tomi ne kaikki. No eiköhän Tomi. Pandaket, niin veit. Mulla on 5 tällä. Tässä kyllä oli. No ei ollu ainakaan meikkaa. No mä jakele jo. Mulla on 5 tää. Yks riittää jakele. Kaks on vittu vaikka 2. Oliko sinä sen sinko jäi yhdellä tyypillä? Niin oli, ottiko joku? Joo. Onks täällä paukkuja sen? Tai onks täällä riippuja? Hei tuolla on yks tyyppi, 30. Anna. Tohon jäi puskan taakse. No vittu, osu nyt! Noin. Ja toinen ampui jostaa, vittu! Vittu, jos laitat silti. Pakko. Tuo ihan miltä rakeaa. Oi vittu, sieltähän sä tuli vielä. 2 tyyppiä vielä on siellä. Vittu! Parokka 2. Aa, se on vittu näin lähellä jo tää toinen vittu. Joo. Aa, mä ammun vittu tuon päähän saatana noissa molempia kauimpaa olevia. Mä ammun, kun mä tota putun mustardan. Ai. 2 headshottia oli. Olisiko sit ottanut kaksi peliä mennä nukkumaan? Joo, me on jäänyt jälkeenkään painemasta mennä.
Iks tumpti. Mennäänkö me pelaa sitä sulista huomaa? Joo, kun Antti sen ruppaa nukkumaan. Voi vittu. Se olisi semmonen kiva paikka. No ei. Tolla on kyllä outo paikka. Pitäisikö se mennä taas kriisiin? Pitääpä sitä hyvää paikkaa vaihtamaan. Yeah, buddy. Oh, it's a fuck, buddy. Kato taas. Yks squadi ainakin tässä minun elämäni yksi. No, mä tänne. Yks tullu 2, 3, 4, 5. Kaks squadia tulee tänne. Aha, parveketalo. Mihinkäs me mennä? No parveketalo. Mennään tähän. Niin, mennään tähän etummas. Ravintola tosi. No tämähän alkoi hyvin. No meikäläisen talo suoja porukka. Mulla ei ole aseen. Niin on miukki. Me lähden pois. Minun ammattaja. No niin. Aha. Kuolin. Joo, tuolta tulee. Jopa hyvää peliä. Siellähän se molukku. Elämä on life, tiritti. Vittu! Pumpa eräsäkään. Laittaa granuun sinne. Niin tekee. Joo. Paska, paljon tolle jäi. 23. Otetaan nyt vittu yks kun alku vaan niin hyvin vittu skarrilla ja kaikella ja ei. Se on no, tämmöstä. Ja tommosta. Ja semmoista. Ai että mä oon kyllänen. Mitä pitäis käydä? Suikus. No itse asiassa salin jälkeen käynyt vielä. Nammaa. Jaksa. Tänne jos tulee hikinä.
kun alkoi suoraan kriisi. Joo, ei kun. Uhuh. Nyt tulee aika... Nyt tullaan nimittäin aakista. Meikä nyt tullaan. Parveketalo. Parveketalo. Nyt jaetaan niitä pyssyjä. Mitä? Mulla on pelkkä haulikko. Ei oo mitään aseita. Vittuu sitä varausta nyt vittuu! Hyvä ton assetti. Jos on vielä yksi. Ei oo mitään aseita. Kellä asset? Mulla on yksi. Mulla on jo haulikkoja. Joo, ja tällä yhdellä varmaan pystytään. Lähetään liikkuu. Hei, lähetään liikkuu ennen kuin ne kerkee luuttaamaan. Pojat. Mennä te meitä. Koko ajan menossa luuttaa mua. Minne? Onks tuo kauppa hyvä kohde? No minne helvittää? Ravintola vai kauppa? Vittu, mä menen tonne. Mikäli? Ei, tuli joo joo. Vittu! Missä sä oot? Vittu, no vittu, missä te oot? Vittu, lähin toisen suunta, kun ei kelvon sitä. Kerkisin kolme kertaa ampua. Ei aseetta vielä. Mä haluan mennä aseetta mulle vielä. Jake ei tullut takas. Jake ei tullut siis takas. No kaikki täällä vessassa vittu. Okei, tuu vielä. No niin, kiitos mamalle.